nopeasti läpi lehdistön kiire. Saa huomiseen lehti, ettei mene yli huomiseen nämä jutut. Aloitetaan vierasjoukkoista, niin kuin täällä tapana on ja asiaan kuuluukin on. Pelinjohtaja Pasi Virtanen. Hyvä eka jakso ja oli se täysin peli. Ja sitten, korjasko kipaa vai huononnitteko te vai kumpikin? No, joo, eka oli tosiaan oli hyvä ja meni. Oli ihan täysin se koren läpilyönti suunniteltu juttu ja meni ihan juuri niin kuin pitikin. Ja sillä saatiin tietysti se siitä ja pelattiin kyllä hyvää. Ja kokonaisuudessaan pelattiin hyvää ulkopeliä. Takatilanne edelleen noille kolmelle tuossa nyt ei mitään voinut ja mitä tuossa lopussa tuli kotiuskisassa. Ja toisella jaksolla niin... No, kyllä mä nyt melkein sanoisin, että me vaan hei, siis me mentiin jotenkin. En tiedä, ei vaan toiminut. Ykköspaloja valtava määrä ja ei ne nyt ihan kaikki nyt. Ei ulkokentän juttuja ollut. Kyllä, tietysti sekin varmaan parani, mutta heikko toinen jakso. Me ei saatu vissiin yhtään tilannetta tuolle korelle siinä toisen jaksoon. Siis niin kuin kotiutusta. Mutta ei tää tuo... Sitten tuo superissa tehtiin meidän ainoa ulkopelivirhe takatilanteessa. Ihan putos pallo ja siitä tuli se yksi. No, putos sitten tietysti kaverilla samalla lailla, että tuli yksi. Ihan... Mä olis se 2 pistet ollut kova teko, mutta yhteenkin mä oon ihan tyytyväinen, että ei tässä mitään, me ollaan ihan en mä tällaisia murehdi. Täällä hävitään ja joskus voitetaan. Joo. Meillä on muitakin murehdettavaa ollut kuin tämmöisiä tyhjät pelit. Näitä riittää. Mutta kyllähän teille pitää hattua nostaa joka tapauksessa, mitä takana, mutta se siitä. No. Mutta kuitenkin 3:07 aikamoista viidettä yleisölle. Oli varmaan se, ja kyllä se siinä varmaan oli ihan hyvä peli. Ja sitten tietysti se eka jakso nyt, tietysti kotiyleisö ja suurin osa muistaa vaan tämä toisen ja sitten nämä superi ja tämä. Mutta kyllähän mekin pelattiin eka jakso suorastaan aika loistavaa pesäpalloa. Mutta sitten ei vaan jaksanut. Meillä on ollut vähän nyt se ongelma, että näiden tapahtumien jälkeen niin me ei oikein niin kuin... Meillä ei koko peli pysy niin kuin ihan halus, mutta tänään oli liki, mutta ei liittänyt. Ja ei mitään parempi, ton verran parempi, tai se ketä voittaa, niin se olisi ollut vähän parempi. Selvä. No niin, mutta sitten Juha Koronen. Keppi käy kyllä vihaisesti ja näköjään näyttää siltä, että vaikka on kuin varpailla, niin aina silloin vaan tälle rävähtää pelolle tuo pallo. No joo, samaa toistoa kuin tässä nyt on. Saanut toistaa, että lyönti käy ja itseluottamus on korkealla tasolla, niin mikäs tässä on pelaajassa? Joo, kyllä tämä meidän oma yleisökin täällä osaavat näköjään lehtiä lukea ja juttuja kuunnella, että siellä viikko sitten Hyvinkäällä, niin tuntui kuulemma silti, että pinna tulee, mutta koronan lisäämisen, että ei tule pinnaa eikä tullutkaan. Tätä täällä tuntuu täällä kiteellä yleisö vähän pelkäävä, että taasko tämä kääntyy, mutta nyt ei tällä kertaa. Oma peli tyytyväinen, entä tähän pinnaan tyytyväinen? No, toisaalta kyllä, mutta sitten kun miettii, että mikä oli toisen jakson sisäpeliesitys, että siinä varmaan ainakin puolet paloista tehtiin kopinnostovirheillä, niin siinä mielessä ei voi olla tyytyväinen, että kun ei kaveri tehnyt kumminkaan kuin 2. Kyllä meillä ihan riittävästi oli paikkoja silti siinä toisen jaksonkin se toinen pinna sieltä naarata, mutta tänään ei ollut ottajiksi ja sitten kaveri löi toiseen kotariin jäätävät lyönnit, ettei siinä mitään. Siihen ei pysty tänään vastaamaan. Selvä. Ei pitki siellä pesku. Kerropas nopeasti. 2 pinnaa varmasti ihan hyvälle tuntuu. Joo, tämähän oli ulkomaan kielellä sanottuna niin hell to heaven. Kyllähän me oltiin, tahko tuli taas, nyt se tuli toisessa vuorossa Hyvinkäällä silloin ekassa, niin tuli kyllä kovaa ja nimenomaan siis korehtoikasta tässä, niin otti meiltä kyllä niin niskalenki semmoisen, että meidän pelihän siis sitä ei ollut ollenkaan. Kyllähän me oltiin siis aivan umpisurkeita eka jaksolla. Kyllä siinä niin oli semmoinen tunne, että ei ole ikinä oltu näin pohjalla, kun tauolle lähdettiin. Ja kyllä siinä oli suurin mietintä meillä Tuuvan Peten kanssa, että mitä tehdään, koska nyt ei noin pohjalla tuntu, että ei oltu koskaan. Ja sitten tehtiin isojakin muutoksia tuohon ulkopeliryhmitykseenkin ja
saatiin sillä ainakin taisteluaikaa ja tota, se, että sisäpeli edelleen siellä takkuuli sen verran, ettei päästy saatu tahkoa karistettua, mutta tota, äärimmäisen iso toisen jakson voitto ja tota, kyllähän oli sitten nuo viimeisen kotarin, joka ilmeisesti meidän ensimmäinen tänä vuonna koko kotiutuskisa, että et tuota, niin oli loistavat lyönnit. Et kyllä me nostan koko joukkueelle hattuun, mutta kyllä erityisesti Rahusen Simolle ja tuota, Ämäläsen Villelle, jotka otti tuosta aivan kylmiltään uuden ulkopelipaikan ja tuota, osoitus siitä, että turha näitä on liian vaikeasti ja steriilisti tehdä. Et tuota, silloin kun on paikka, niin se pelimies hoitaa se homma ja jätkät sen hoiti. Et tuota, iso voitto meille. Joo, no sitten pari kysymystä vielä tähän. Tapaus Myyryläinen. No Myyryläinen, palokas Myyryläinen joutui tämmöisen vihollisen hyökkäyksen kohteeksi. Se tuli omasta joukoista, eli puolustusvoimat hyökkäsi tuota niin sanotulla taistelijan piikillä. Semmonen mieheen tumpattiin ja tuota, sen jälkeen lyötiin paperikouraa, että siinä ollaankin sitten vuorokaus siellä kasarmilla eikä liiku kuin silmänmunat. Että, tuota, tää on ihan kuuluu ymmärtääkseni niin lääketieteeseen ja armeijaan, että tuota, Myyry ei muistanut mainita siinä, että voisiko tämän pistää huomenna, että tuota, on peli tänään. Se ilmoitti tuossa vähän vaille kolmeen tämän. Mutta tuota, ja uskon, että on, poika on jännittänyt siellä, vai onko ne jo nukkumassa tähän aikaan? Kyllä, ei vielä. Joo, no niin. No sitten toinen kysymys, taistelu, teillä on kaikki tavallaan kuin pudotuspeli, tunnutena taistelu jatkuu. Mitä tämä vaikutti sunnuntaihin? Nostiko tämä nyt? Se varmaan nähdään sitten. Eihän nämä nähdä ikinä mene tälleen 1+1 ja 2 näissä hommissa, mutta tuota, kyllähän tämä nyt antaa eri lähtökohan, että jos me olisi jatkettu tuo ekan jakson suorituksia ja tästä ei olisi tullut mitään pistettäkään, niin tuota, kyllähän se olisi ollut vaikea tilanne. Nyt tämä on vähän helpompi, mutta edelleenhän hommat on täysin auki ja tuota, edelleen taistellaan sieltä ylemmistäkin sijoista, mutta on mahdollisuus myös mennä alemmaan, että kyllä se mennään peli kerrallaan ja tuota, jakso kerrallaan. Selvä. Pasi Kokkonen, eli onnea Itälänti, mahtava suoritus vielä siitä ja tänäänkin tavallaan kuin jatkoa sille Itälännelle. Sulla on hyvä puumi on päällä. No en tiedä, kyllä toinen jakso ja Super oli vähän heikompi Itältä, mutta eipä sillä ole oikeastaan yhtään mitään merkitystä. Että kyllä me tarvittiin tätä voittoa. Että kyllä, ei mun tästä pelistä oikein jäänyt muuta mieleen kuin Koren lyönti ja sen jälkeen lamaannuttiin. Ja sitten, minkä mä haluan mainita, niin yleisö oli toisella jaksolla, se puoliksi hoiti meille tuon pisteet. Että en ole vähän aikaa taas, vaikka pitkään on täällä pelannut, niin en muista, että olisi moneen vuoteen ollut tällaista meteliä. Se kun olisi aina, niin olisi todella hieno pelata. Toki se on nytkin, mutta olisi vielä, niin kuin, vielä hieno. Mistä sinun pelaajana nopeasti vielä tuon ekan jakson kyntämisen jälkeen, niin kuitenkin sitten semmoinen, tulitte kopista vähän niin eri joukkoon? No en mä tiedä, mun mielestä Vesku teki ihan oikein, että vaihdettiin vähän. Jollainhan se on herätettävä. Mehän oltiin, se näkyy varmaan katsomoakin, niin sanotusti ihan lapassa. Totta kai 4-0 on vaikea tilanne, mutta joka tapauksessa sellainen herätys se oli vähän kuin maalivahdin vaihto. Hyvä. Lehdistö, olkaapa hyvä, ei pitkitetä. Jäikö jotakin sanotaan? Kuuliko Kauhanen nyt?